Hei hei! Minä olen Leena-Maria Markkanen Ilon Akatemiasta ja minulla on tänään oikein mielenkiintoinen vieras. Eli Marja Jokela, joka on refleksologi, vyöhyketerapeutti ja paljon muuta. Kerros Marja itse vähän lisää, mitä kaikkea sä teet ihmisten hyvinvoinnin eteen. Joo, eli luontaishoitoja erilaisia teen. Eli refleksologian lisäksi teen myös fytoterapiaa, eli kasvilääkintää. Aika paljon sitä teen ihan manuaalisten hoitojen lisäksi myös sitten luennoimalla ja järjestämällä itsehoitoiltoja ja kouluttamalla. Miten tänä päivänä kiinnostaa kovasti se, että miten virallinen lääketiede, me kuullaan paljon sitä vastakkainasettelua, mutta mikä on tällä hetkellä tilanne? Mä kuulin, että sä oot ollut tosi mielenkiintoisessa paneelikeskustelussa, niin kerro siitä vähän, mikä juttu se oli? Joo, no se oli siis tämmöinen lääketieteen opiskelijoiden tilaisuus, ja he kutsuvat luonnon lääketieteen ammattilaisia tämmöiseen paneeliin, ja olin sitten itse fytoterapiaa edustamassa siellä, eli tätä kasvilääkintää. Se kyllä tilaisuus osoitti sen, että kyllä kiinnostusta kovasti on virallisen lääketieteen puolella, ja oikeasti ihmiset haluavat saada lisää tietoa voidakseen sitten auttaa siellä sitten potilaitaan, mutta myös siitä tuli selvästi kiinnostusta, että miten me hoidamme niitä ihmisiä, koska ihmiset vaikuttaa olevan niin kovin tyytyväisiä luontaishoitoihin. Kun ajatellaan, että Suomessakin kuitenkin noin 40% ihmisistä käyttää säännöllisesti luontaishoitoja, niin miksi? Eli heitä kiinnosti myös se, että minkä takia ihmiset ovat näihin hoitoihin niin tyytyväisiä ja käyvät säännöllisesti hoidoissa. Eli kiinnostusta on lääkäreiden puolelta nyt. Kyllä kovasti, ja se näkyy ihan lisääntyvän. Ja toisaalta sitten se luottamus semmoinen ja ihmisten kannustaminenkin vähän siihen itsehoidon suuntaan, niin se on se positiivinen, mikä selvästi nyt näyttää niin kuin muuttuvan koko ajan. Ja se negatiivinen ehkä, mitä nyt näkyy, niin se on sitä pinnalla olevaa, ehkä sellaista, mitä lehdissä kirjoitellaan. Ja usein on hyvin semmoisia räväköitä kirjoituksia, mitä muutamat samat yleensä kommentoijat sitten näitä negatiivisia kirjoituksia. Joskus tulee mieleen, että myös pikkusen vanhanaikaista niin kuin pelkästään katsoa kapealla sektorilla, että ehkä avointa mieltä niin kuin tässä ajassa odottaisi joka puolelta, mutta totta kai pitää olla tutkittua tietoa ja ihmisten parhaaksahan kaikki haluaa sitten toimia. Mikä sinusta on nyt sitten ihan tärkein, kun ajatellaan, että ei puhuta enää vaihtoehdoista. Minusta sekin on vanhanaikaista puhua vaihtoehdosta, vaan se täydentävä, että virallinen lääketiede ja nämä täydentävät hyvät hoidot yhdistyisivät ihmisen parhaaksi, niin miten sä näkisit sen ytimen siinä? Mikä siinä on ihan tärkeintä? Tämähän oli ihan WHO:n tavoite, että luontaishoidot, täydentävät hoidot saataisiin integroitua tähän viralliseen terveydenhuoltoon. Ja Suomi ei sitä ole oikein ottanut niin vastaan tätä tarjottua rahaakin, mitä sieltä WHO:lta tarjottiin, että hyödynnettäisiin tähän luontaishoitojen tutkimukseen. Mutta ehkä se, mitä mä itse näkisin, on ihan tämä kansantaloudellinen merkitys, mikä olisi aika suurikin, mitä ei tällä hetkellä oikein pystytä tutkimaan ja seuraamaan, että kuinka paljon tälläkin hetkellä jo nämä ihmiset, jotka nyt käy luontaishoidossa, niin paljonkin he oikeasti säästävät valtion kassasta rahaa sillä, että hoidattavat itseään ja kaikkia tämmöisiä pieniä kremppoja ja sitä hyvinvointiaan sitten luontaishoitojen avulla jo nyt. Et se on varmasti jo tälläkin hetkellä niin kuin merkittävä summa ja sen olisi mahdollisuus lisääntyä ja sitä kautta uskoisin, että me saataisiin säästöä sitten myös tähän valtion taloustilanteeseen, joka näyttää aika negatiivispainotteiselta nyt kun seurannut, kun uutta hallitusta valitaan ja näyttäisi, että suuria säästöjä on tulossa. Ja se terveydenhuolto on varmasti yksi osa, missä on pakko tehdä suuria säästöjä. Ja kuitenkin puhutaan koko ajan ennaltaehkäisystä, että pitäisi enemmän sitä ennaltaehkäisyä lisätä. No missä se näkyy oikeasti? Se on valitettavaa, että tosiasiassa monet ihmiset pääsee hoitoon vasta sitten, kun on jo se sairaus puhjennut. Eli tämä on se väli, mihinkä sitä luontaishoitoja, täydentäviä hoitoja voitaisiin ottaa enemmän käyttöön ja nostaa sitä asemaa, että ihmisiä kannustettaisiin siihen itsensä hoitamiseen. Ja se asenne olisi se tärkeä, että tulisi se kannustava ote, eikä se, että pelotellaan tai varoitellaan tai kielletään käyttämästä, vaan että kannustettaisiin siihen, että hyvä, että käyt hoidossa ja hienoa, että huolehdit terveellisestä ruoasta ja syöt terveellisesti ja liikut ja pidät huolta näistä sosiaalisista suhteista ja mielenterveydestä, niin mun mielestä se olisi tärkeää, että annetaan ihmiselle se mahdollisuus siihen oman vastuun ottamiseen. Kyllä. Eikä niin päin, että pakotetaan siihen
kun he eivät saa sitä hoitoa riittävän ajoissa. Eli tämä yhdistyminen tarkoittaisi sitä, että ihminen, jolla on fyysistä kremppaa tai mielen ahdistusta tai jotain, että hoitajia olisi enemmän, pääsisi nopeammin jonkun osaavan, ymmärtävän ihmisen luo käymään läpi niitä omia asioitaan ja sillä tavalla eheytymään pikkuhiljaa ja tervehtymään. Niin, aivan loistava teema. Kyllä. Ja usein se on, mitä ihmiset tarvitsee, niin ihan kuuntelijaa ja kosketusta. Eli kosketuksen merkitys on todella suuri. Ja väittäisin, että aika suuri osa lääkkeistäkin voitaisiin jättää käyttämättä, ja olisi tarpeettomia, kun ihmiset saisi riittävästi sitä kosketusta ja joku kuuntelisi ja olisi läsnä. Niin se ei ole niin kuin vähäistä se luontaishoitojen tämä merkitys, mitä vähän niin kuin vähätellään, että se on vaan semmoista lempeitä käsittelyä. Sitä lempeitäkin ihmiset tarvitsee. Ihmiset tarvitsee tosi paljon sitä. Mä oon kuullut joskus, että on sanottu näin, että kosketus on ihmiselle yhtä tärkeää kuin auringon valo kasveille ja meille ihmisille kaikille. Että me tarvitaan, jokainen meistä tarvitsee lempeätä kosketusta. Mutta hei, ihanaa kun sä tulit käymään ja kertomaan näistä. Onko sulla joku vielä mielessä, mitä haluaisit sanoa? Ehkä tässä just voisin sanoa tästä lempeästä kosketuksestakin, että on tietysti tärkeää, että se on koulutettu hoitaja, joka sitä tekee. Ehdottomasti. Eli ei kukaan pelkästään niin kuin kosketuksen taidolla tai sillä läsnäolotaidolla hoida, vaan että pitää olla se ammatti. Ja eli luontaishoitoalalla on koulutuksia, jotka tällä hetkellä siis LKL, eli Luonnonlääketieteen keskusliitto on se, joka on määritellyt koulutuskriteerit ja ylläpitää koulutettujen terapeuttien rekisteriä, niin LKL tekee siinä paljon työtä tällä hetkellä, on tehnyt pitkään työtä sen eteen, että oikeasti ne, jotka on ammattiin koulutettu, niin heillä olisi sitten hyvä asema, turvallinen asema tehdä työtä ja heiltä sitten asiakkaat voi turvallisesti hakea sitten tämmöistä ammattilaista hoitamaan heitä. Aivan ihana. Kiitos Maria kovasti. Kiitos.